Keskustellaan suuren runoilijan problematiikasta. Tässä nyt vähän kortteja väännellään esille samalla huviksi ja hyödyksi. Eli mitä runoilija esittää? Esittääkö runoilija mitään muuta kuin itseään? Voiko runous olla mitään muuta kuin runoilijan sisäisen tilan esille tuomista? Mutta tässäkin on niinku problematiikkaa. Onko runon lukeminen esitys? Tietysti se on. Sanat valikoidaan. Runous on ilmaisua. Mutta että miten pitkälle niin kuin ilmaisu on vaikuttamista? Voiko olla puhdasta runoutta ilman vaikuttamishalua? Ja. Eli jos yleisön yleisössä heräävää vastetta ei otettu huomioon esityksessä, niin esitys tulkitaan joko harrastelijamaiseksi tai hulluksi. Kaksi vaihtoehtoa. Niin. Mutta jos yleisön, ikään kuin yleisössä heräävä oletettu vaste on otettu huomioon esityksessä, se tulkitaan joko heikoksi ammattimaisuudeksi tai loistavaksi ammattimaisuudeksi. Riippuen siitä, millä tasolla se on otettu huomioon. Niin. Jos se on otettu mestarillisella tasolla huomioon, niin silloin ikään kuin yleisö lähtee siihen taikatemppuun mukaan ja hyväksyy sen, että sit tulee huijatuksi ja ikään kuin nauttii siitä, että joku on nähnyt yleisön niin. Ja laskenut sen niin täydellisesti, että mutta silti, että se ikään kuin yleisön kriittisyys riisutaan aseista. Niin, tämä aitous on iso kysymys. Onko olemassa aitoutta? Esitys voidaan hyvin suureen ääneen niin kuin määritellä kiitollisesti aitona. Mutta että runoilijalla on ilmaisussa aina vaikutushalu ja yksi korttimme tässä sattumoisin. Kuinka määrittelet tämän? No, se on tuollainen miekkojen kavalieri. Eli siellä käytetään älyä kelpaavuustarkoituksissa. Eli pyritään osoittamaan omalla älynkäytöllä oma hyödyllisyys tai potentiaalinen hyödyllisyys ja että kyetään tekemään haluttu vaikutus. Mutta tämä ei ole sisäpiiriläinen. Niin. Tämä on kiitosta etsivä älynkäyttäjä. Eli se tavanomaisin taiteilija. Tai ainakin mitä taiteilijat haluaa nähdä itsensä.
ja taiteilijan prototyyppi, koska taiteilijan hän pitäisi olla aina ulkopuolella, että hänellä olisi jotakin sanottavaa. Et tässä mennään samanismiin, että tämä taiteilijan ideaali, sen perustuu ihan samalle kriteerille kuin samaani ideaali. Että se on yhteisöä rakentava, yhteisöä paljastava, mutta sen täytyy olla jollain tavalla yhteisö ulkopuolella, että se voi sanoa jotain yhteisölle. Tuossa on sitten siihen liittyvä kortti. Jaha. Eli siellä on sitten rahan hännystelijä. Viidentenä viimeisenä tuli hännystelijä korteista. Nämä kortit on kyllä aika jännittävällä tavalla tähän skeemaan kuuluvia. Sitten on toi aito tunne tai aito libidoinen energian kuningatar, joka nyt tässä tapauksessa, aidon runoilijan tapauksessa, onkin yllättäen hylätty. Aito libidoinen energian kuningatar onkin hylätty. Sitten onkin valittu tällainen esitystapa, jossa esitetään tuhoa. Neljäntenä korttina tuli tuho. Taiteilijahan hyvä esitys, hän vaatii aina jotakin tuhoa, että yleisöä järkytetään sopivasti. Yleisöhän haluaa emotionaalista järkytystä, eikö totta? Mutta mennään esitystilanteeseen, mikä mua niinku vaivaa sekä runoilijoilla että stand-up-koomikoilla. Eli esitystilanteessa, jos esiintyjä rupeaa kokemaan kuulijoiden puolesta tunteet, niin tässä on mun mielestä suurin eksistentiaalinen kysymys, että niin kuin kuka on aito taiteilija? Vai onko taiteilija aina vain yleisön kiitoksen varassa? Onko se esityksen teho, mikä nyt määrittelee meillä taiteilijan? Että kelpaako ihmisille nyt se, että taiteilija niin kuin tuntee yleisön puolesta? Ja että yleisö pelkää tai on koulutettu niin kuin olemaan tuntematta vapaasti, hallitsemattomasti, että kun luodaan ohjattu, hallittu, yhteinen tunne taiteilijan esiintyjän toimesta ja taidoilla, niin sitten yleisö tuntee olevassa turvassa. Kun yhteinen tunne esitetään ja määritellään taiteilijan toimesta, ei tarvitse itse, kuulijan ei tarvitse itse heittäytyä. Eikä ole edes valita, vaan saadaan yhteisöllinen kokemus, että hei, tämä koskettaa meitä ja tämä taiteilija määrittelee tämän nyt äärimmäisen hyvin ja että taiteilija jopa tuntee meidän puolestamme. Et tässä on niinku ero 60-70 lukuun, kun oli nuoriso niinku loi vastarintataidetta
Ja niin kuin esiintyjiin reagoitiin vahvasti. Ja siis ranskalaisen kulttuurivallankumouksen seurauksena, että esiintyjä vihellettiin alas lavalta, jos se vaikutti keinotekoiselta. Enää näin ei tehdä. Että taiteilija on niin kuin suojattu. Taiteilija on nyt kuin eliitti. Kuin paroni omassa kartanossaan, että paroni on koskematon. Mutta eihän se alun perin kuulunut vaihtoehto taiteen niin kuin määritelmään, että taiteilija olisi suojattu. Nyt oikeisto-operaattorit on kaapannut minun mielestä niin kuin suomalaisen taideskenen. Ja niin kuin taiteilijan kuin porvarin se on suojattu. Siellä on poliisit, taidepoliisit ja taideoperaattorit suojaamassa taiteilijaa. Yleisö ei saa määrittää, mitä yleisö tuntee, vaan tässä puhutaan tuotteistuksesta. Taiteilija tuntee yleisön puolesta ja taiteilijan tunne on oikea, eli se on paavin tunne. Niin, tämä toinen kortti. Ja. Eli se on se, mihin ollaan menty. Eli me ollaan lähdetty tästä taitavasta älyn hännystelijästä ja me ollaan päädytty siihen, että taiteilija onkin yhtäkkiä paavi. Ja siis me ei valittu näitä kortteja, me vedettiin siis nämä ihan extemporee. Aiheeseen liittyen. Aiheeseen liittyen, mutta meidän tahtomme, emme etukäteen poimineet näitä kortteja, mutta kyllä on hassulla tavalla ihan suoraan tähän nyt pohdintaan liittyen. Mitä se David Lynchin banaali tarotpakka? Niin. Jossa ei ole sankaruutta tai jossa ei ole niin kuin transcendentteja kuvia, vaan niin kuin pöpelikköä, pusikkoa, erilaisia leikkuupuimureita. Näin. Ja sitten joku sauvojen kuningas voisi olla puutarhatraktorilla ajava mies. Yleisön banaali mielenmaisema on se metafyysinen universumi, josta taiteilija vetää profetioita esiin. Ja ne on jo mittatilattu sitä yleisöä varten, mutta silti yleisö ei saa tuntea niitä itse. Joo. Ja tässä tullaan taas tähän niin kuin ohjattu aitous. Sehän on oksymoron. Mutta sitähän tämä nyt oikeisto-operaattorien taidepiirit nää tähän ohjattu aitoutta. Joo. Nämä kirjamessuthan on täysin infernaalinen tapahtuma. Kirjamessussa on kysymys just siitä, että mitä ei kysytä siellä kirjailijoilla. Mm. Et kun kuuntelee siellä operaattoreiden kysymyksiä, niin mulla ainakin päässä niin kuin ainoastaan pyörii se, että mitä ei kysytä kirjailijalta. Että mikä on nyt tämä ohjattu aitous, että taiteilijat esitetään todellisuuden tulkkeina. Ja tässä me tullaan nyt sitten pappiskulttiin. Ja myös todellisuuden käsikirjoittajina. Niin. Eli kaikki, mikä voidaan nähdä ja mikä voidaan käsikirjoittaa ja mikä on tullut nähdyksi, voidaan tunnistaa. Ja kaikki, mikä on tunnistettu, voidaan nimetä. Ja kaikki, mikä voidaan nimetä, on vaaratonta. Niin. Eli taiteilija on tällainen pioneeri, joka kulkee siellä maastossa ja tunnistaa ne uudet kasvilajit ja vallankumoukselliset ilmiöt ja nimeää ne. Ja piirtää niistä mahdollisimman tietysti pilakuvan. Ja tämä on sitä niin kuin realismia tai ohjattua aitoutta. Eli tunnistetaan, ennaltaehkäistään ikään kuin tällaisten aitojen ilmiöiden tapahtuminen jo varhaisessa vaiheessa, ilmiöiden ennaltaehkäisemistä kauniin fasismin periaatteiden mukaisesti. Kyllä, Suomen kohtalohan on Ruotsi.
jos kuulijat eivät tätä ymmärtänyt, meidän kulttuurihan on täysin kolonisaatiokulttuuria. Ja mä tosiaan viikolla keksin tämän, että maailman kauneen fasismi on ruotsalainen fasismi, että Ruotsi on maailman kaunein fasismi. Se on tuotteistettu täydellisesti. Maailman toiseksi suurin asemyyjä niin kuin kansantuotteessa se nähden, mutta silti esiintyy maailman pelastajana, rajattoman maailman. Ja sivistäjänä ja auttajana. Kyllä, Ruotsi esiintyy universumina nyt siis ihan praktisesti, eli rajat pois. Et me olemme universumi, kaikki voivat tänne tulla. Ja niin kuin eliittihän hykertelee tietysti tyytyväisyydestä, kun tuhotaan paikallisidentiteetti kolonisaation suuren tavoitteen ja periaatteen myötä. Että Ruotsissa on nyt itse kolonisaatio käynnissä. Ja tuhotaan Vatikaanin vastustajat, eli identiteettiheimot. Eli luodaan massakulttuurin huipentuma, kaikki rodut ja identiteetit pistetään mehulinkoon ja mennään ruotsalaiseen mehupaariin, nautetaan harmaata mössöä, hymyillään muille mössön juojille. Mutta kolonisaatio nyt, palataan tähän suuren runoilijan problematiikkaan. Voiko taide, onko taide enää taidettu, kun se on pappiskulttia? Eli tähän nyt takaisin tämä määritelmä, että kirkossahan papin tärkein päämäärä on ohjata tunteita. Että pappi, vain pappi saa tuntea suuria tunteita. Että vain pappi voi puhua Jumalalle. Ja vain papin kautta. Ja mikä nyt on problemaattista tässä meidän operaattori taideskenessä, että taiteilijat esitetään niin kuin muiden ihmisten puolesta tuntevina. Ja luodaan dogmatiikkaa, ketkä nostetaan, ketkä ei. Taideruhtinaat valitsee, ketkä nostetaan, ketkä ei. Ketkä vaikuttaa yleisöön, ketkä ei. Ja tämä niin kuin kirkkokulttuurikansa suorastaan vaatii sitä, että heidän puolestaan valitaan ja heidän puolestaan tunnetaan. Tämä nyt on tämä järkyttävä itse kolonisaatio Suomessakin, mikä on käynnissä. Ei ole mitään vastakulttuuria. Ei nämä nuorten runoilijoiden illat. Ei sillä ole mitään niin kuin vastakulttuurin kanssa tekemistä. Performanssi on koko tämä niin kuin esittäjä 15 vuoden kehityskaari, joka me tullaan näkemään, joka lähtee näistä dokumentoidusta ensimmäisistä esityksistä ja päättyy sitten tähän kuvaan. Eli miten pienellä rahalla tällä henkilö on ostettavissa. Ja sitten me nähdään, mitä se puhuu sen jälkeen, kun se on ostettu. Ja se, mitä sen performanssin sisällöksi jää, on oikeastaan vaan se rahasumma, millä tämä tyyppi saatiin puhumaan näitä eri asioita. Ja koomista tässä tietysti on se, että tässä on tämä niin kuin aitouden illuusio, mitä halutaan välittää, jota tietenkään niin kuin ironiset kielirunoilijat ei ole alun perinkään pyrkinyt välittämään tietoisena tästä. Mutta sinne aitousrunoilijat ei ole niin kuin oikeastaan ottanut huomioon tätä kysymystä, että miltä se tulee näyttämään loppupelissä, kun niiden täytyy taipua hyvin pienellä rahasummalla puhumaan ihan eri asioita kuin mitä ne on alun perin päättänyt puhua.
Et kun on valinnut tämän nyt, just kun on aina tiennyt tulevansa kirjailijaksi, on valinnut, että ne tulee kirjailijaksi, kun niillä on muuta vaihtoehtoa, niin sen enemmän niiden täytyy puhua puuta heinää. Et kohta ne puhuu kuin Bono. Tälle tyypille voidaan kirjoittaa ihan mitä tahansa sen suhun, ja sen on pakko ihan mitä tahansa sanoa, koska se on näin ja näin monta euroa velkaa tälle ne teollisuudelle, joka on sille tämän yleisön tuottanut, koska hän se itse on yleisönsä tuottanut, vaan teollisuus on tuottanut sen. Ja tämä teollisuuden rakenteen ja niin kuin, ohjatun aitouden teollisuus tuottaa sen yleisön. Pakkorokotuksia. Rock-sankari rupeaa puhumaan pakkorokotuksien puolesta. Lääketehtaiden mitali- ja ekotilaisuuksissa. Kielirunoilijat ja ironiset älykkorunoilijat on, ne on alun perin tiennyt tämän kuvion, niin ne on alun perin valinnut koko taiteen tuottoaparaattiinsa niin, että ne ei voi sanoa tai tulla sanoneeksi mitään. Meillä ei nyt ole sitä korttia tässä pöydässä, mutta se kortti on miekkojen kasi. Se on tällainen tseniläinen tyhjä. Niin ne on tseniläisen tyhjä runoilijoita alussa ja lopussa, ja ne puhuu ihan samaa alussa ja lopussa, mutta niiden ei koskaan tarvitse kääntää takkiaan. Se ei näytä niin rumalta. Mutta nämä runoilijat joutuu jättämään taakse heti sen draaman, jossa yleisössä pyritään herättämään tunteita. Tai edes, ristiriitoja. Siis eihän ristiriitoja ikään kuin nyt aitouden draama on taakse jäänyt. Joo, eihän mitään ristiriitaa saa näissä nuorten runoilijoiden illoissakaan kokea, että vastakkainasettelut on kielletty. Kaikki kierrotaan lämpimään syleilyyn ja esteettinen kokemus, esteettiset niin kuin sanat, ne vaan sitten kasvaa ja paisuu. Ja runoilijan niin kuin subjektiivinen isku, sillä ei niin kuin anneta, että niin kuin yleisökin on opetettu olemaan reagoimatta niin kuin yleisen sen niin kuin tuotannon ulkopuolelle. Tuossa on toi vilpittömän runoilijan kortti. Ja tämä nyt siis viittaa universumin tason asiaan, että tämä nyt ei enää niin kuin liity. Ja tuossa on toinen vilpittömän runoilijan kortti. Et vilpitön runoilija voi toimia ainoastaan universumin kautta ja universumin säännöillä. Eli sen hulluus on hulluutta rationaalisuuden ja statuksen ja sosiaalisen kentän ja kaikkien ihmisen tekemien laskelmien näkökulmasta, mutta sitten koska se vilpitön runoilija, joka on myös tuossa sen kortti, toimii yhteistyössä universumin kanssa, niin yhtäkkiä sen sana muuttuukin lihaksi nimenomaan siinä yhteistyössä, jossa se on yhteen sattuman kanssa, joka kautta se universumi toimii. Ja laskelmoimattomuus. Ja se, että on poliittisesti on vastarintaa. Ja haluaa paljastaa korruptiota, niin sehän tässä kulttuurikolonisaatiossa yritetään tehdä mahdollisimman niin kuin mitättömäksi. Et kuluttajahan uskoo, että ei ole vastakkainasetteluita. On vain brändituotteita.
että vain typerys ei tavoittele brändituotteita. Että tämä on tämä niin kuin kuluttaja valeidentiteetti, mitä meille niin kuin luodaan tässä uuskolonisaatiossa. Et sä et ymmärrä vastustaa mitään, koska vastakkainasettelu on kielletty. Se on hyvin lempeästi ja kauniisti kielletty. Ja ihmiset on yksinkertaisesti turrutettu. Vastakkainasettelujen aika on ohi.